Joo, pitkästä aikaa on niinku tämän videon parissa. Mä en yleensä tee tämmöisiä videoita niinku tämmöisessä hetkessä. Mut sit jos mulla on jotain kerrottavaa, niin kyllä mä tietysti niinku kerron tämmöisissä hetkissä. Venni on nyt paikalla, se on kipeänä vähäsen. Mäkin on ollut vähän kipeänä, mutta ilouutisena voin kertoa, että pelivideoita voin alkaa tekemään, koska se on nykyään helppoa. Koska tietyllä tavalla se on vaan helppoa. Lataat vaan jonkun sovelluksen tietokoneelta, mikä niinku kuvaa sun videoa ja meet sinne Minecraftiin. Niin ilouutisena voin kertoa, että tässä lähtien mä voin alkaa tekemään niinku pelivideoita. Ja usein jopa Vennin kanssa, koska me just sopivasti saatiin myös silleen, niin kuin, että me pystytään niin kuin, pelaamaan samaa peliä. Niin kuin opittiin pelaamaan silleen. Niin joo. Ei tässä kauheasti muuta. Moikka, nähdään pelivideoiden parissa.